Tere, pitkästä. Ai niin, pistää toi mutalle, ettei tuu sensurointia. Mä teillä on toinenkin kysy. Tää sen tulla pois YouTube-videosta. Vaikka mun oma kanavani on, mutta silti varmuuden vuoksi. No kuunnelkaa sitten, jos haluatte itse, niin kuunnelkaa sitä osoitteessa. Mun radiokanavan Radidansen kotiosoitteessa, jonka nimi on, tai osoite on fin-radio.vixite.com/radio-danse. Fin-radio, sinä olette kirjoittaa, piste, Vixite kertaa WIXCIT, eli Vixite.com/radio-danse, eli siis nyt tää kokonaan, eli fin-radio.vixite.com/radio-danse. Joo, mutta se ei ole tääpä, tai no sekin oli aikaisemmin perjantai, mutta missä muitakin aiheita oli tässä, niin otetaan sitten tänä takapukkiin. Näin, nyt on aika hyvät katselukulmat, ei ihan vielä, mutta nyt te saattaa sinä enempää uskalla tehdä tipoa. No nyt sinä aiheut jatkuu. Joka voi vielä ottaa, ei enempää. Nyt se on siis päälle vaan. Ei, nyt on takapuolella vähän eteenpäin. Siinä saattaa olla ensimmäinen katsotaan. Mutta ei, jatketaan ja... Mitäs meillä tänään on, juomana? Meillä on tämmönen. Mitä siihen tarvitaan? Mihin sitä tarvitaan? Tähän. Se on. Ei sen enempää. Sitä juodaan kohta, korkataan se kohta. Ihan minuutin päästä korkkaamme sen, kun Pasi Radio aloittaa lähetyksen. Tai Pasi Radion alkulämpö on tullut ulos, mutta nyt on Pasi päällä. Päästöt, jos tulee, niin avatkaa tekin ne kanavan ja hanan ne siellä. Nyt nimittäin mikä on sen oikea tapa kuulla, kun tämä. Ja nyt avatkaa radiolinjainen sieltä, nyt ne Pasiroja ottaa kohta, niin varmasti hyvät tulee. Mutta nyt alkaa, niin nähdään ensi perjantaina. Painikäytä ottaa, että se on niinku YouTube. Hetkis mutella. Mä sitten laitan takaisin kuvaamaan alkuvan tätä video. Niin näin. Mutta tällaista, ja katso, mikä tämän videon pituus on tällä hetkellä. 3 minuuttia, no ei se vielä mikään suuri ja mikään saa, no on tää nyt edes 3 minuuttia, mutta se vielä vähän, mut näin niin tällaista ja sitten tietenkin meillä on täällä näitä sitten mukana. Mä olen vaan nyt väärinpäin tämän pussin, no ei se mitään haittaa, kerrankin niitä. Noita. Joo. Näin. Tämä nyt aikaa näyttää YouTuben puolella, mutta... Mun olisikin on tällainen. Oikein on mitään.
vaikka nyt ja siinä olette. Näin ja sitten toi ja poito tietenkin. Mutta se oli semmoinen. Mutta sitten ei kai sinne muuta. Vähän jäänyt tätä, niin bonaguakin voidaan vetää sitä. Granaatti menee. Muet mustikka. Tätä sitten muitakin juttuja. Voi. No, mutta eikö siinä. Se oli tämmönen tervehdys täältä meitsiltä ja nyt korkkaamme pulloja. Pysyneen basilikan käyntiin ja kumpi, tai basilikan. Alamme kuuntelemaan basilikalta ja sille vettiin saatte mennä takatoisaalle. Ihan hyvä kadavu, mutta kuunnelkaa sitten basilikalta itse asiassa, mutta kuulostaa. YouTuben säädöksen ja niillä, että ei halutaan kuitenkin tehdä jatkossakin videoita, niin ei sitten ole tunnita. Odotetaan tässä. Ei. Oho. Voisi olla ihan hyvältä haiseekin. Jos olisi semmoinen tekniikka kehitetty, niin täytyy liittää semmoinen, että haistaisi kameran läpi tuosta. Mutta makuarvio on poistunut tästä erittäin hyvä. Olen siis voivan pitää 3 kertaa ennen. YouTubessa on melkein katsottu. Annetaan tämmönen. Erittäin hyvä Apple, Free Day Apple, Edeku Dry Apple, eli jos olikko. Dry Apple on niinku, eikö se ole kirpia omena vai mikä se on? Dry. Se on kuiva omena. Dry, se on kuiva omena, eli joo. Voivan puolainen juoma tällä, mutta. Mä olen sitten niistä kuivimmasta tykkään enemmän. Nää on mun suosikkia tällaista. Hei, mä jatkan iltaa tästä Basilion merkeissä ja toivottavasti tekin siirtykää sinne basilion.comiin. Se on erittävä kanava. Tykkään siitä. Mainostakaa sitä myös jopa siellä nykyään. Mä mainoshommeli, mistä voi jopa ottaa tämän juttuja. Sinä lukee, että jaa tää mainos eteenpäin. Ota sieltä. Mutta, ja myös minun kanavani Ray Dineset silläkin, mutta meillä on myös applikaatio, mistä te voi kuunnella. Löytyy sieltä Ray verkkosivuilta, ja sitten voi myös verkkosivuilta suoraankin kuunnella. Ja tää on fin-radio.com kautta radio-radio. fin-radio.com kautta radio-radio. Sitten pääsee radio-radio.com. Minä nautin nyt Basiladiosta, nauttikaa tekin tai jostain, mistä tykkäätte, mitä haluatte tehdä. Mutta jos olette Basiladio-fania, niin nyt se tulee, eli kannattaa kuunnella. Ja ties voi kääntyä sitten sinäkin, joka ette ole tänne, koska se on niin hyvä materiaali. Mutta ei niin hyvää niin kuin
ohjelmaa. Varmaan sitä kyllä pakko kuunnella. Mut mennään eteenpäin ja nähdään taas seuraavassa vlogissa tai sit matkailuvideossa, mikä se on. Mut tälleen mennään. Meidän ensi viikolla, ellei siis pyritään sitten joka viikko kerran viikosta ja video. Paitsi jos joskus tulee jotain erikoista, mikä on oikeasti, voisi oikeasti kuvata ne. Sitten tulee enemmän kuin yksi viikossa, mutta perinteisesti yksi viikossa, mutta jos jotain erikoisempaa tapahtuu tai unboxista, niin sitten tulee ehkä enemmän. Et näin. Nähdään ensi viikolla, ellei mitään erikoisempaa tapahdu, niin nähdään ensi viikolla.